Terve! Soppela Heikki täällä taas ja hei täällä taas kun ensimmäisessä videon parissa. Aloitan nyt tän Let's Playin. Minun maailman nimeksi tulee Le. Yritetään vaikka läpi. Pelu. No niin, tässä tulee 5 minuutin mittaisen videota, koska tää peli sitten sanoo ihan itse, koska tää ei enää jaksa pyörittää molempia niinku Mobitsenin peliä. Nyt tässä on niinku, että tää peli sitten sanoo mitä mittaisista tulee ja lävetään ne maksimitkin. Ja vedettiin hyvän paikkaan sen mittiin. Joo, ei oo tommoinen. Ensimmäinen ruokaa. Lehmä rauhoitun nyt. Siirrytään tuo tonne ihan ylös. Semmonen yksi lehmä. Tuon eka jakso varmaan tämmöstä ruoan ja talon rakennusta. Eli mä tilasin tommosen kuin Tasman-skootterin Twishistä. En tiedä kuinka hyvä se on, vähän epäilyttää. Ja pitää siitä sitten avausvideon. Koska mä tuun tälle tekee kaikkea muutakin kuin pelivideoita. Sen takia miten siitä on uusi väärä tähän, mikä joku yksivärinen villa, että on muuttunut haastavammaksi. Eikö näitä ruokia tässä poimitaan, vaikka vielä näkköporsaat. No, vaikka tää porsas enää. Tää porsas enää kauaksi pötki. Koska enempää tarvitaan heti alkuun ruokaa. Tää on hyvällä alueella. Eläimiä löytyy läheltä. Tää eka video varmaan tämmöstä puiden hakkuuta. Ja mä yritän itse löytää. Voitte sanoa hyviä editor-kommenteista. Hyviä editor-ohjelmia. Mä oon tänään yrittänyt katsoa, että saan ensimmäinen videon aikaan. Mä oon pari yrittänyt, mutta se tuli niin sanonko niin rasittavista videosta, että mä yritän editoida parhaan mukaan. Melkein osaa kovin hyvin editoida. Kana, se kuolee nopeasti. Sitten kana otetaan. Voi tuu vähän kanaakin. Sitten, kun joku sanoo, että puutavarat on nössöille, niin mä voin sanoa, että ne ei ole alussa. Kun sä et saa mitään ilman, sä et saa kiveä ilman puutavaroita alussa. Ja mä teen ensimmäistä 3-4 jaksoa puutavaroilla varmaankin. Koska talo pitää saada ekas jaksossa. Mä kuvaan suoraan tänään 2 videota Minecraftista, niin en mä saa niinku varmaan tässä toisessa videossa toivon mukaan saisin talon valmiiksi. Koska kovin isoa mä niitä tarvii alussa. Vielä vähän puuta tarvii. Suunnilleen 5 puuta vielä. Tää alku on tämmöstä vähän tylsempää. Jos haluatte nähdä kans hauskaa Minecraftia, niin katsokaa Net Play. Sitten sitä puuta tosta. Se riittää hyvin tähän ekaan taloon. Se talo ei ole kovin hieno, koska ensimmäisen talon ei tarvi ollakaan mikään hieno.
tuolta kuuluu alkeellista ääniä, niin mä oon ihan asumiskodilla. Täällä mä oon saanut tehdä videoita. Mulla on ollut leipäukko-kanava, mut se mä vaan itse lopetin. Koska sinne mä en enää tee pelivideoita. Voitte sitten käydä sanoa niille. Se katsoo, että jos haluatte, niin et sinä enää tuu pelivideoita. No. Se tulee siihen. Jos ette halun, niin ei oo pakko. Mä yritän nyt keskittyä vaan tekemään näitä Minecraftin pelivideoita. Voin nyt. Nää puut ei oo munkaan yhteistyöhaluisia. Just tonsakin vahingossa painaakin sivuun. Vaikka tuon Pelaaja Heikki, tää kanavan nimi, mutta tänne tietenkin tulee noita normaaleja videoita. Niistä se ei oo kiinni, siitä nimestä. Tännemmäksi mä lähdettiin tämmösiä pelivideoita. Minecraftista mä odotan tähän aika monta videota. Se vaan nyt puun keräilyä. Nyt ei näköjään itse ottanut puita 16. Taas mä tein 15 minuuttisia videoita. Nyt kello on vähän vaille 8. Salkkareita mun normaalisti tähän aikaan itse katsomassa. Sitten työpöytä siihen. Puuta. Sitä nyt täks yöksi saa tän turvapaikan valmiiksi. Kuulette varmaan joku vähän hermostuu. Tätä nyt helposti saa täks yöksi valmiiksi. Jaaron käydä varmaan tässä videossa kanssa mainailemassa. Aurinko laskee. Sitten niinku käy vähäsen mainaamassa. Tästä kohtaa. Koska se on sitten tähän uuniin näitä hiileä, pitää saada kans soihtua tuohon valmiiksi. Tota mun ei pidä itse ottaa. No,
voin hyvät. Mä on sellainen hyvä paikka, kun on hyvä. Aina mitä kuulen, se ei ollut paikin. En mä tiedä, kuulenko mä vai. Tässäkin on vähän alkaa näyttää kodilta. Saadaan sinne vaikka lihaa tulemaan uunista. Sitten saadaan ovi aikaan. Se alkaa zombea tulemaan, että nopeasti vaan sisään. Tämmönen turvapaikka nyt pariksi jaksoksi. Sitä soihtua voisi tehdä. Uuni kuumaksi. Se oli. Sitten soihtua voisi tehdä. Muutama hakku. Soihtuja on 8. Niinku nyt tää on valaistus, mä otan niitä. Se on vielä pari. Se vie koska tai sitten mä en käy mainonnassakin. Ja tosiaan mun ite esitellä itseäni Heikki on 1-vuotias. Ja asun äijällä. Tuolla ovella. Tuohon kohdalle saadaan soihidut. Mitä tässä videossa saadaan aikaa? Vielä. Ai sit turvapaikka, me ollaan saatu talva-aikaa. Onhan ne jotenkin ensi jaksoa. Tai tähän jaksoon. Sisältöä. Ja tästä mä käyn sitten varmaan. Tästä joka toisessa mä käyn mainailemassa täällä. Ja loppu juttu. Mitä mä käyn mainailemassa. Pitää saada kaikki tästä lähistöltä selväksi. En mä tiedä heti perään toisen vielä. Ketä siellä nyt on? Mitään muuta mä en tunnekin, että saadaan vähän levua. Kun mä näitä ennenkin zombeja ei tappanut. Oteeko mä laitan vielä nää tonne arkkuun? Se on vähän ruokaakin. Mutta kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa. Odotellaan sitä nyt taas kohta tulee postissa. Jos tulee. Se on kuitenkin vissistä. Kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.